Joo, tänään treenaillaan täällä PTV Gym Oulussa. Lähdetään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Joo, eli tänään treenit täällä Oulun PTV Gymillä ja vastapäistä miestä tuskin paljon tarvitsee esitellä, että lajilegenda Marko Savolana saatiin tänne paikalle, että hieno homma kun pääsit tulemaan. Ei kiitos vaan, saa tulla katsoa sun treenejä. Toni mulle laittoi vähän viestiä, mutta en sano mitä se laittaa. Aijaa, okei. Okay. Sen verran Toni keski kyllä minullekin sanoi terveisiä, että jos reinin jälkeen kondista vähän katselit. Joo, tota niin. Katsotaan. Itsellä olisi tosiaan rintahauvis reini, niin katsotaan Makela, minkälaisia vinkkejä olisi siihen antaa. Ja itse ilmeisesti käsiä tänään vähän. Joo, mä vein vaan itse käsiä tossa. Vähän pohkita päälle ja vattaa, miten vähän itse vakerta kulmasarjana. Kyllä, kyllä. Ja itsellä on tullut nämä kesän kuulemmat paijat myynti, niin laitetaan pakeet tuossa heti käyttöön. Täällä on punaista tai mustaa tarjolla. Niin... No mustia on paljon, mutta tämä tajan mustalla mennä edelleen. Et sieltä löytyy, tuota, niin meikäläisen Instagramista löytyy vähän ohjetta, miten sanotaan paitoja tilattu. Niin, mutta kun sinne vaan sitten katsoo, tämäkin pätkä tulee varmaan sinne. Joo, kyllä. Mutta ei mitään, me ruvetaan vähän lämmittelemään ja lyödään reenit käyntiin, niin voimaa on. Hei. Joo, yleensä aina punnerruksella on aloiteltu nämä rintareenit, mutta tuota, nyt otetaan vähän tuosta esiinväsytystä, niin aloitellaankin backdeckillä. Ja tekniikkahan meni tuota, aika radikaalisti heti uusiksi, että katsotaan, tuota, miten se lähtee sujuu. Hyvä keskittymäistä. Mutta olkupäin kylpäin, niin tärkeä kysymys. Kun on puristus. Hyvä. Nyt on joku. Käyt lähemmän tuossa. Noin. Just. Ja jännittää, jännittää. Ja puristaa. Rauhallisempi. No just. Aipeet yhteen. Jännittää. Pidä. Hyvä. Tuommoisen toistaa kaikki. Hyvä. Just noin. Noin. Hyvä. Hyvä. Mitä? Hyvä. Aipeet yhteen sit siellä. Olkapa alas. Noin. Hyvin tulee itellä vielä. Olkapa alas. Kyrpä ylös. Noin. Puristaa, puristaa. Hyvä. Sitten hitaasti alas ja vähän venytetään loppuun. Päästään ihan rinnuksi. Venytä. Sitten puristamalla jalka alas. Tulee, tulee. Kyrpä ylös. Mitä? Ja nyt asti alas, olkapa alas. Noin, hyvä. Ja puristamalla. Olkapa alas. Aina painaa. Kerta vielä. Olkapa alas. Pidä, pidä! Ja sit hidas lasku. Olkapa alas. Noin. Kyrpää vähän ylös. Rinnalla pidä. Kämmenet ihan rinnoksi. Noin. Pidä rinnalla. Pidä, pidä! Pidä, pidä! Siinä pidä. Puristaa vähän yhteen. Noin. Ja pidä siinä. No. Se meni, voisi sanoa, että rinnalle se setti. Ehkä sitä on ennen tehnyt jotenkin vähän pikkusen vähän. Sitten otetaan poseraikin perään, eli otetaan tämä. Sanon pose. Jännä riita, niin voidaan pystyä. Kymmenen sinne. Riita. Onko se niin, että se leviää sen eikä? No just, nyt oli hyvä, huomaa aina. No, pidä, pidä. Ota vaan. Mennään sille, että näkyy tuon suunnille.
Noin, just niin, huomaa, kun tulee ennen. Hyvä. Sitten mousti, rintaa jännitä. Jännitä, pidä. Hyvä, pidä. Hyvä. Tää kun poseerataan sarjojen välissä, niin se tuosta hermostosta parantaa siihen lihakseen, niin saat veri myös sen rehdin paremmin perillessä. Okay. Ei mitään, yksi setti takana toiseen, otetaan sitten pikku restpausa tuohon vielä. Joo, vielä otetaan toinen tuommoinen esiväsytyssetti ja sitten siirrytään punneruksien pariin. Kyrpää vielä laitunut. Moi. Kunnon puristus. Moi. Tipu tota. Noin. Ja kyrpää tipuri kyllä. No. Nyt siihen kun voi. Olipa siihen asti vaan. Hyvä. Opetetaan näin. Hyvä. Nyt meni hyvin. Kyrpää pikkasen nyt. Just noin. Siihen. Hyvä. Nyt se pysyy paketti kanssa. Kyrpää. Noin. Otat alas ja taakse. Vähän alemmas tuolla. Noin. Hyvä. Hyvä. Tää tulee tänne kiinni. Hyvä. Korjaa vähän kyrpää kautta. Noin. Hyvä. Jännittää. Hyvä. Asuvalta pää. Noin. Nyt se väkimmin tossa koko ajan. Nyt on hyvä. Nyt meni rinnan. Hyvä. Hyvä. Nyt tulee ihan hyvä ja taas. Hyvä. Kerta vielä. Nyt kaikki olkapää, kyrpää. Laitun mukaan, paina vaan, olkapää alas. Pidä valhalla se. Ja hidas laskus. Kämmenet rennoksi. Kyrpää ylös. Olkapää alas, rinto pystyy. Pidä siinä. Pidä siinä. Hitaasti laske vaan. Jännis koko ajan. Kyrpää vaan ylös. Noin. Hyvä. Hyvä. Joo, se alkaa tuntua vähän niinku rintareen. Seuraavaksi punnerksenkin pohjalta. Joo. Tää vipuu vaan se vinopeksi. Nyt se tarvii ihan ylöltä asti tuohon liikkeen. Joo. Se tuntuu niin. Se ehkä siinä ihan ne viimeiset sentit, niin se rupeaa vielä niin kuin mennään. Eli se ongelma tässä, kun katsotaan, niin se menee vähän näin se liike. Eli se nousee toinen olkapää ylös koko ajan, sitä pitää korjata ja samoin kyrpää laskee. Eli se hakee vahvoja lihaksia mukaan liikkeeseen, kun hermotus ei toimi kunnolla tuolla rintalaisessa. Joo, että teillä on melko vahvat nuo etuolkapäät ja olkapäät noista voimamiesajoilta, niin vähän joutuu töitä tehdä, että saadaan näitä semmosia lihaksia niinku kunnolla treenattu, mitä ei oo treenattu periaatteessa ollenkaan. Sen huomaa tässä ryhissä, se on normaalisti mikä seiso, se on täin. Ja sit jos on oikea asema, sit jos on näin koko ajan, niinku rintakelkaa näyttää rinnalta. Joo. Eli ryhtiä. Ylpeänä. Oli Markolla tänään käsipäivä, niin supersarja, kapea penkki ja hauista tangolla siihen perään.
niin, purista vaan. Anna vaan. Ja satana ennätykset paukkuu. Voimaa. Mä tein nyt aina kaksi voimaliikettä ensin, että tulee tämä ja dippi ja sitten haluaisi käydä vähän silleen epäpuhtaasti heilue. Sitten loput liikkeet vähän puhtaan. Täysin vaan. Vaikka heilutaan vähän, niin koittaa pitää lihaksia siihen. Kerrotko Marko vähän tuosta omaa kilpauraa aikaista reenaamisesta, että minkälainen oli suunnilleen reeniohjelma ja mitkä ne oli niinku reenaamisessa ne kulmakivet? No aina kun mä suunnittelin ohjelmaa, kaikki lähti palautuminen mielessä. Se oli prioriteetti tietenkin yksi, eli ei koskaan kahta reeniä enempää putkeen. Semmoisia reenejä, mitä mä vein, ne vaatii hermostolta kuitenkin paljon, niin se, et voi vetää esimerkiksi kolmia reeniä millään. Että yleensä neljä reeniä viikkoa. Vaikka yksi sellainen perusohjelma oli olkapäät ojentajat, selkä, vapaa, rintahauis, vapaa, jalat. Ja jalkapäivänä tuplareeni, koska kukaan ei pystyy se veidä kovasti kovaa etureita, niin tehdä enää takareisempää. Mä väitän näin. Ja tässä ohjelmassa ei tule päällekkäisyyksiä, eli ei tule esimerkiksi tulee olkapäät ojentajat, tulee selkäri, ei tule sitä ojentajia kahtena päivänä peräkkäin. Se on myös otettu huomioon. Ja aina ennen jalkapäivää pitää olla lepo, kuten jalkapäivän jälkeen. Ja sitten kun piti painottaa rintaa, niin otin rinnan aina sinne kaikki kummallin puolen vapaapäin. Kyllä, kyllä. Ja silloinkin taisi olla silloin, niin reenit taisi olla sellaisia suht lyhyitä ja ytimekkäitä, oikein muistelen. Siis joo, siis mulla volyymi oli pieni, mutta niihin saattoi mennä kyllä aikaa reeniin suht pitkäänkin, koska lähes jokainen toisto oli maksimitoista. Joo. Elikkä sarjatauot oli 5-10 minuuttia jopa. Kyllä, kyllä. Ei mitään mahdollisuutta mennä 5-6 minuutin prässisarjan jälkeen 2 minuutin tauolla tekemään mitään muuta. Piti hengitys tasaantui ehkä 2 minuutissa. Ei välttämättä se määrä, vaan laatu. Nimenomaan, että silloin jokainen toisto tehdään mahdollisimman hyvin, niin ei sun tarvitse veivaa. Ja mä en ymmärrä sitä, että tehdään vaikka penkkiä 3-4 sarjaa. Miksi? Kyllä se pitää yhdellä sarjalla, maks 2 saadaan se tehot sieltä irti. Sitten vaihdetaan kulumaan, mennään freshinä uuteen kulumaan, vaikka vinopenkkiin. Kyllä, kyllä. Joo, siinä vähän vinkkiä ihmisen. Eli lätkät pannaan aina näin päin. Ei näin päin, mikä oli panemassa väärin päin. Eli aina näin päin. Hei, tiimo niin vieri. Otetaanko tässä pudotus? Joo. Eli tähän pudotusta oli hyvä. Sillä olisi jotakin ongelmia tekniikan kanssa, tai vaikea saada lihakselle menemään, niin kannattaa käyttää koneita enemmän kuin vapautepainoja, kun sun ei tarvitse keskittyä siihen tasapainon pitämiseen, vaan sä voit keskittyä siihen liikkeeseen. Hyvä, nyt on tosi hyvä. 1-4 sekuntia alas suurin. Hitaampi alas. 1-2-3-4. Hyvä. 1-2-3-4. Hyvä. Hyvä. Noin. Nyt on hyvä. Olkapää. Hyvä. Ja kyrpää. Pidä kukaan kyrpää ylöllä. Noin. Hyvä. Hyvä riittää just. Puristamalla.
Nyt oli hyvä tosi. Nyt oli hyvä. Malaisia, pian mielessä. Nyt oli hyvä. Ihan pitkä tälle. Noin. Sonja, ota plättiä pois. Ota plättiä pois. Auttamassa, älä lähe mihinkään. Hyvä. Toivon palas. Oletko pää? Hyvä. Ota Sonja yksi pois. Jop. Hyvä! Olko pää? Olko pää alas? Jopa olko pää alas? Hyvä! Se oli ikkuun. Nyt kunnon paketti kasaan. Olkoppa kirpeily. Hyvä. Kirpeily. Nyt kertaa koko paketti kasaan. Mä otan mukaan. Pidä vaan. Olko pää alas? Jalkapallo. Noin. Tässä on ne kättä tossa. Joo, sopii alhaalle koko ajan. Kyllä. Kerta vielä. Paina. Pidä. Pidä. Hita taas. Noin. Ja pidä kyrpäilö. Pidä siinä. Pidä vastaan. Hyvä. Tässä poppii pois. Joo, tää oikein vaan nyt on kyllä huono. Se virtaa sen yhdessä. Hyvä. Oi ei. Pääsäkö tuolta laitteistosta pois? Hyvä. Kato sit meni hyvin, sitä heti lähtee hakemaan. Se rupaa hakea, kun sitä jotenkin loppuu varmaan sitä no, voi, joku poppi. Se on varmaan hermopinni tai joku voi ottaa sitä. Joku on puristus. Tuolla on 3 settiä rintaalla. Katsotaan monta jäljellä. Joo, ei mitään kiirtä. Mitä kauan kestää sen paremmin? Siitä. Ja sitä lähtee. Laske vielä alas. Nyt on hyvä. Tuo katoista on tosi hyvä. Joo. Hyvä. Pikkasen laske. Hyvä. Ja kun pahat nosto vajaksi, niin katsotaan pysyä. Siinä. Hyvä. Kyrpä. Hyvä. Hyvä. Rukkua. Hyvä. No vielä ei paljon, sori. Hyvä. Asento. Vielä vaan korjaa enempi. Hyvä. Kyrpä. Nyt pian on koja alla. Ja siitä on alas. Ja. Ja vielä. Viimeinen auto on lopun nyt. Tarkasti. Ja pidä vastaan. Ja pidä. Pidä, pidä. Kovempaa. Rinnalla. Alas tuo toi. Noin. Kyrpä.
Kyrpä. Joo, koko aika meinaa tuo oikein olkapää lähteä karkaille tuossa. Paranee toista tuo. Kyllä. Tässä on yksi paras hauisliike. Kylläkin taljassa tehtynä mutkatangulla, niin se on ollut erittäin hyvä. Ei paljon pysty huijaamaan, kun notkuttaa siellä. Anna vaan. Joo, eli mitkä oli Markolla, niin omasta mielestä se tärkeimmät asiat, että sekin aika nuorena jo menestyt, ja taisi olla joku kuva, missä oli parikymppisenä jo 60-vuotias hanska kaverilla, niin totta kai lahjoja pitää olla, mutta mitkä muut seikat vaikutti omasta mielestä niin eniten siihen, että hyvä mä tässä saada vaan palasien kyllästymisasiat omistautuminen. Joo. Mullahan elämässä ei ollut mitään muuta. Mä en käynyt baarissa, mä en käynyt ulkona. Mä menin, aina kun mä olin ulkona, mä kävelin salille. Salita sisälle sänky söi. Se on yksi tärkeä asia. Eli kun oli huono syömään, piti minimoida kulutus. Ja se mistä mä äsken puhuin, että se palautuminen mielessä menti aina. Joo. Ja mä uskon siihen intensiteettiin, että paljon, mutta ei siis vähän, mutta kovaa. Joo. Sillä mentaliteetillä mentiin. Ja mulla ei ollut mitään muuta 24-7 mielessä, kun miten lihas kasvaa. Joo. Mä en käyttänyt energiaa oikeastaan mihinkään. Mä ajattelin aina sille, että se on pois mun reenistä. Kyllä, kyllä. Jos mä lähden käymään jossakin uimarannalla, niin se kuluttaa mun kaloreita. Se ottaa mitä tahansa, mutta se on vaan fysiologinen fakta. Eli tämmönen kuitenkin henkisen puolen merkitys, se on niinku aivan järkyttävä. Niin on, kyllä se on. Niin mä ajattelin sen myös sille, että mun huono reeni pitää olla parempi kuin mun kilpailijan paras reeni. Joo. Mites sitten tämmönen henkinen kantti, niin pystyykö sitä jotenkin niinku vinkkejä, miten sitä pystyisi niinku jollain tavalla kehittämään? Että vai mennäänkö sen vähän niinku sitten? Se on aika sisäsyntystä mä veikkaan, että sulla joko on se kilpailun vietti tai ei, eli mä kilpailen. Mun pahin vastustaja on ollut mä itse. Eli jos mä pystyn itteni päihittää, niin mä uskon, että mä voin päihittää silloin kenet vaan. Joo, niin, ja se taitaa elastinen laulaa, että pahin vihollinen kahtoo sitä peilistä. Näin se vaan on, että tämä oma pää on sun pahin vihollinen. Et senkö nää pystyt lyömään joka kerta, niin se on ainakin tiellä. Ja sit sun kannattaa ottaa joskus semmonen ihminen kattoo muutama reeni, joka pystyy viemään sun yli sen oman kynnyksen paljon, niin sä tiedät, jos et sä koskaan käynyt jossakin rajan toisella puolella, et sä tiedä mitä se on. Et sä yksin sinne pääse. Se on ihan selvä. Mäkin luulin, että mä reenaan kovaa, mutta sit kun mä kävin rännällä reeneissä, niin sit mä ajattelin, että vittu, mä oikeesti on reenannut ikinä kovaa. Joo. Että jos se niinku sanoo, iso pitsäri Jari sanoi hyvin, että jos sun maksimi on täällä ja reenaat aina tähän, niin tää tulee vastaan täältä. Jos sä hakkaat tänne koko ajan, niin sinne on pakko nousta. Joo. Sillä joo, se oli itsellekin tässä iso syy, miksi tuli ja pyysi sinua tähän vieraksi, niin kyllä minä aiemmin luulin, että minä olen niin rintaan reenannut, mutta nyt tuossa 4 sarjaa otettu, niin tuntuu, että ei sitä välttämättä ehkä reenannut, että on reenannut jotain ihan muuta. Joo, se, siinä on pieniä juttuja, varsinkin kun sinullakin tausta on niin voimamieshommista,
niin, mikä kehittää tiettyjä ropaosia tosi vahvasti. Just niin kuin selästä puhuttiin niitä putkia tai olkapäitä, niin sitten ne jää ne joppulihakset sinne varjoon ja niitä on tosi vaikea itse huomata reenissäkään. Kyllä. Mitä sillä pitää hakea sillä liikkeellä, että se niin kuin menee sinne oikeaan paikkaan. Joo. Mitä otetaan seuraavaksi rinnalla? Sinä päät, mä oon mukana. Selvä homma, tehdään näin. Tässä on musta samaa, että kyrpät se ei mene sinne kylkeen ja otetaan alhaalle. Hyvä. Hyvä kyrpä. Nyt on tosi hyvä. Pidulle. Tosta. Kerta vielä. Hyvä. Kerta vielä! Huippaa! Kaikki tähän kunnon vaiheeseen. Jep! Hyvä! Tehdään yksinään. Miten pitkä resti? Miten pitkä resti? Mä oon sellaista pitkä. Joo. Kaksi tsekkaa. 15 Hyvä! Nyt kun sun liike hyvin katsassa. Taisi mennä viimeinen vähän makeilla maasta vajoksi. Ei pysty saamaan, mutta ihan ok. Kyllä. Hyvä. Nyt pysyy niinku liike hämmästyttävän hyvin kasassa tässä liikkeessä. Joo, siihen yritettiin panostaa. Kerta vielä. Tuo viimeinen. Ylös. Tule, tule. Paljon vaan, paljon vaan. Hyvä.
Joo, monta meillä. Kuusi sarjaa taitaa olla rintaa tehty. Vielä yksi liike pari sarjaa. Joo, niin tää on varmaan tuo ristikästalja, niin siinä pääsee vaan hakemaan sitä rintaliasta taas paremmin kuin näissä puolustikkissa. Onko supersetti vielä vai? Joo. Vaikka kyse ei olekaan voimailusta vaan kehonrakennuksesta, niin ihmisiä kiinnostaa aina äärettömän paljon kovimmat tulokset. Minkälaisia kovimpia tuloksia Markalla? Penkki taisi olla ainakin aika julumettu. No ei minä tiedä. Kehonrakennukset on heikkoja. Niinhän ne sanoo. Kovin tulos on tämmöisen rintareinin jälkeen, mitä olet tehnyt, niin 250 tietisiä päällä. Niin viimeisenä liikkeen? Niin, otin ykkös. Joo, se on aika raju. 260 on niinku se ykkönen, mutta tuon reenien päälle se on aika kova ottaa. Teitkö sitten silloin kovimpina aikoina niin maastavetoa kohta? En oikeastaan silleen. Se on ollut mulla aina semmonen kakkossijainen liike selälle, koska se ei ole mikään varsinainen selkäliike minusta. Olisin kuin 260 tehnyt kutosta, mä en koskaan 300 saanut maasta. Okay. Olen tehnyt aina viimeisenä liikkeellä selkäreenissä. Ja yleensä räkkiveto, se on kehonrakennusmielessä vähän parempi. Tuli yläselä, eli vei tästä kulovien kohdalla. Kyllä, kyllä. Mut penkki 260, se on ja jo. Kyky, smitinsä 360, eli 8, ilman mitään vermeitä. Kyllä, kyllä. Minun on penkki 246. Kulmus on tullut 240. Hauskääntyä 110, 120. Mitä? Tuliko vapaalla tangolla kyykättyä? Aika vähän, kun mulla oli semmonen joku ihme vika tuolla lonkassa, että se saattoi välillä tipauttaa sille niin jalat alta, niin mä en oikein uskaltanut tehdä sitä. Kyllä mä kolmella saan kyykän joskus 19-vuotiaana jotakin. Joo. 20. Mut se ei mene niin hyvä, se ei niin hyvä reisiliike kuin Smitti. Smitillä saa tehtyä niin paljon paremmin etureisille, kun se normaali kyykky menee aina väkisten vähän perseelle ja alaselälle. Siinä et pysty menemään sille pystyssä alas. Kyllä, kyllä. Mut joo, siinä vähän tuloksia. Siitä voi jokainen miettiä, onko ne podarit heikkoja vai vahvoja. Ehkä siltä välillä. Joo, sit otetaan. Meikäläinen ottaa tuossa ristitalijaa samalla löylyllä. Eli nyt ei odeta kahvoja ollenkaan, että saataisiin piettää se kyynärpääkulma vähän parempana, että otetaan nopeista kiinni. Mut kaikissa rintaliikkeissä on ihan sama idea. Oli se punnel tai mikä tahansa, niin se asento on täysin sama. Olkapää, noin.
Näitä mitä sinä käy koko ajan, eli kun vahvat olkapäät, niin se käy aina näin, eli tulee se lopputyötä vähän näin ja sitten se on vielä näin, vähän vinossa. Oi. Eli se rita pitäisi pysyä koko ajan auki, että ei tuu ne olkapäät yhtään tänne ylös, vaikka ne pysyy niinku alhaalla. Joo, se huomaa tuosta peilistä, niin varmaan tuossa puolessa väliin rutistusta, niin se oikea olka on jo tuolla korvassa. Ja sitten, jos sulla on olkapäät ylempänä ja ees kun rinta, niin se lihas, mikä on ylipänä, niin se ottaa se liikkeen vastuksen myös vastaan. Se tulee vähän silleen, kahdella käällä nyt tullut lasta eikä paskaa tosta, niin yritetään yhdellä käällä, niin saadaan puolet vähemmän liikkuvia osia siihen. Katsotaan miten se lähtee sitten sujuu. Tarvi miettiä liikaa. Yleensäkin jos on joku tommonen ongelma, niin kokeilee yksi käsi kerralla, niin saa vähän paremmin keskitettyä. Sitten kun panee vielä käje sen kohelijaksen päälle toisen käyn, niin se mind muscle connection on paljon parempi, eli se tuntuma vaan on parempi. Varmaan tällä vaikeimmalla kädellä aloitetaan. Joo, aina lähdetään heikommalla puolella liikettä. Jos toinen puoli on pienempi, niin se tekee aina ensin. Ja nyt niin mikä se, se ei välttämättä tarvitse kiinnostaa, jos se saa paremman tuntumuksen vähän kääntää, niin silloin se kääntää. Se haetaan itsellesi paras tuntuma. Ja käsi siinä tulee, just noin. Mutta vaikka ei nousi liikaa korviin jolkapäin. Käsi sydämellä teemme tätä hommaa. Isot mies, ei isot painot tarvii ollut. Hyvä.
väitsen luokkaan. Tää on pirun paljon helpompi. Ei oo se, niin kun näkee heti, että se lähtee luomun sinne. Vasen käsi on pirun paljon helpompi kontrolloida. Jotain täällä on vilppi täällä oikeassa olkapäässä. Huolletaan, huolletaan. Neljä liikettä, kaksi sarjaa per liike alla. Vaihdetaanko hauiksi? Kyllä se varmaan tässä vaiheessa alkaa olla ihan asiallista. Joo. Turha hakata ennen, kun se on hakattu jo hyvin. Joo. Pitkät sarjat toimii käsille mun mielestä tosi hyvin. 15-20 toistoa, kun tekee
että saa niinku kunnon pumpin ja sitten tekee supersarja. Se on ollut se mun juttu, supersarja. Eli kaksi liikettä ojetaan liike, haut liike, peräkkäin, 12 toistoa. Se on ollut se, millä mulla alkoi käy kasvaa oikein, kohisti oikein. Niin, suosittu enemmän sitten silloin tuettuja vai vapaata vai se käy? Se käy, ihan kaikkea. Mutta niin tämäkin, tässä kaikki voi puskaa. No. Voi tehdä tietenkin hakea sieltä, mutta jos tekee järkevästi, niin se menee niin haulitselle puhtaasti. No. Ja aina tehkää tässäkin, niin kun, jos tehdään supersäilyä, niin aina se heikompi lihas. Niin voi ojentaa, että ei ojentaa, niin sitten vasta haulitse. Sitä rohkaa. Ei mitään, yksi hauvissarja takana ja pumppi on kovempi kuin normaalisti tuota koko hauvisäilin jälkeen. Katsotaan vielä, mitä siellä on luvassa. Tässä kanssa voitaisiin niin ottaa sitä posiolta, tuota tupoteesta, niin saadaan vähän sitä erottua. Samanlaisia toistoja. Hyvä. Sieltä vielä sitten niin mitä. Pitää olla varovainen, kun venyt, ettei mitään nykivää liikettä, vaan tasainen puristus tuonne, ettei tule loukkaantumista ja lähtee. Hyvä. Toistu vielä. Ja venytetään toinen kerran. Thank you.
nipattelupalkin, ihan käet suoraan. Hyvä. Puolivälin vasta siinä. Mä pystyn päälle. Siinä pidän. Alemmas. Alemmas. Ja siitä puristaa ylös. Puristamalla vaan. Sama juttu. Elä noja liikata. Ja pidä, pidä. Hitaasti alas. Joo, yleensä miettinyt tämän hauksen rannaminen on mukavaa, mutta jotenkin muuttuu ihan paljon. Elikkä tässä vähän oli idea, että nojataan vähän taaksepäin. Ja sitten tuo vähän kyrpätä, ettei tarvitse pitää kylässä kiinni. Se on ihan eri liike, jos halutaan tehdä sitä näin, mutta tuo vähän, niin mä saan ainakin paremmin supistua tämän hauksen. No pikkurilli kun kääntää aina pangollakin kun vääntää, niin vähän tolleen se on paremmin. Joo, täällä on vaan, että onko joku toinen liike vielä perä. Joo, mä teen tähän jatkokulmalla. Miten usein tulee noita vatsoja jumppailtuja? Minkälaista reeniä vatsoille suosittaa? Silloin kun aktiivisesti treenasi, niin 2 kertaa viikkoa. Toinen painolla, toinen ilman painoja. Yleensä 3 liikettä ja 2 harjaa per liike. Joo. Toistot vaihteli 50 tuonne 15. Kyllä, kyllä. Yleensä vähän niin kuin ylävattaliike, alavattaliike ja sitten joku tuonne kyleille vaan. Joo. Jos kyleet helposti kasvaa jollakin, niin ei kannata hirveästi painolla niitä vääntää, mutta se, että kun painolla tekee, että jotenkin paksuttaisi keskikroppaa, niin jos suoria vattoja tekee, niin en mä usko, että se paksuttaa sen kummemmin. Ei se tiedä se roppa, että onko siinä paino, kehon paino vaan. Monet tekee jalkojen nostoja, mutta ei tee painoja, koska se sama tekee painoja, koska jalat ihan painaa. Kyllä, kyllä. Ainakin viime syksynä vielä tuolla Caymanissa, niin palikat paistoi sieltä pahjalta, kun pilautettiin. Vieläkö sieltä jotain löytyy? Sieltähän ne löytyy. Mä en tiedä, katsotaan, jos saa hyvä valo tähän peihin. Ei niin hyvin kuin viime. Vielä sieltä löytyy. Joo. Sitten tää oli äsken olikin vähän puhetta tuosta Legend Nutritionista, niin tulossa tuolla oli lisäravinnesarja, niin minkälaisella mentaliteetillä olette lähtenyt tätä tekemään? No aina kun jotakin tehdään, niin tehdään sitä tavallaan niin kuin itselle, mitä itse olisi tarvinnut. Silloin kun teki edellisen sarjan, niin sehän mä tein tavallaan itselle, eli omaan käyttöön. Ja silloin kun mä teen sen omaan käyttöön, niin mä uskon, että se kelepaa kaikille. Joo. Eli ajatus on se, että sisältö on kohdallaan ja maku on kohdallaan. Ja sisältö tarkoittaa sitä, että pyritään käyttämään, jos ei hinta vaan nouse liikaa, niin semmoisia annoksia, mitä on käytetty ihmiskokeissa, mitkä on toiminut. Otetaan esimerkiksi sitruunimalaattista, on ihan turha laittaa 2 grammaa sinne purkkiin, ei ole niinku vittu minkäännäköistä hyötyä ihmiselle. Se 5-8 grammaa, niin se alkaa vähän jo niinku toimimaan. Mutta se maksaa ihan tolokuttoman paljon, ja se purkin hinta tulee olemaan kovaa silloin, mutta jotkut haluaa maksaa toimivasta, jotkut haluaa maksaa paskasta. Eli te voitte ottaa sitä
halapaa, mutta sitä pitää ottaa 5 kuuppia, kun toista pitää ottaa 1 kuuppi. Joo. Tuota niin, minkälaisia tuotteita on tähän nyt ainakin heti kärkeen tulossa? No, tähän reenin ympärille, kun minun mielestä kuitenkin tärkein lisäravinteiden käyttö on reenin ympärillä. Toki sitten tulee, jos on huono syömään, niin tulee joku ateriakorvike, massalisäjä ja protsku erikseen. Ne on tärkeitä ja vitamiinit, totta kai kalaöljy, mutta reenin ympärillä tulee laturi, intra ja palkkari. Ne on ne, millä lähdetään. Ja sitten kasvatetaan yhtä laajaksi kuin oli edellinen sarjakin, niin kaikkia mahdollista tulee, yöprotskua tulee, ateriakorviketta tulee, aamujoumaa tulee, hienen, mutta täpäkästähän se on kiinnittää tuohon aina. Kyllä, kyllä. Mut joo, alkaahan kuulolla. Legend Nutrition. Sitten otetaan tänne brachialisliakseen liike, eli se tuo sivusuunnassa paksulta käteen ja myös huippua siihen. Yksi tämmöinen kannattaa olla aina hausreenissä. Nyt tuntuu tosi hyvin tässä tää itse koko lihas. Niin kuin moni näkeekin tossa. Eli se on tossa noin. Hyvä. Siellä on toista kättä sinne päällä, että tunnet sen. Miten tämä on helppoa. Nyt pystyy valmiin. Hyvä. Hyvä, kun on tiivis kunto, niin sen näkee sen lihaksen, miten mihin se pitää mennä sinne. Katsotaan tämä vasen käsi, on vaikea, pitäis näissä hauisliikkeissä. Ei tähän nousee tämmönen ihme kuppa, patti, mikä lie. Jännittyykö se vasemmassa nyt samalla tavalla? Jännittyy ihan tosi. Okei, se vaan ei joo, tunnu. Joo, onko sama? Ihan kiva kuva. Ihan tosi. Itse asiassa tuntuu vähän toimivaan kotoa. Hyvä. Käsipainolla yksi tuossa taljassa sitten. Tuntuu, että kaikilla kohosen valmennettavilla on hyvät olkopäät. Liekko Tonista jo sitten. Pitää sitenkin mennä Tonin valmiiksi, niin saisi olkopäät. Tietysti niin pitkällä se voimamista asti ja sinä oikeastaan no, punnerrykset on pelkästään ylöspäin. Niin sieltä se juontaa juuret. Tehtiinkin Markosta kameramiestä.
Joo. Keski julma Henkka Paaha tuolta kaijättymistä arvosta. Musiikit kohin. Ihan suppuun tää selkeä. Joo. Kato poikea. Mä en tiedä, mistä nyt pitäis nähdä, mutta eikö nyt tänne tuolla?
Älä liikaa noista kouttaa, sulla tuu kyllä. Haittaa sillä reillä. Joo, totta kai sille, että se ei ihan tuo vaite. Jos sä saat sillä vähän enemmän näyttelyä, pikkusen painat sitä. Vähän voit pitää koukussa ihan vähän, jos se tuntuu paremmalta. Kokeile, kun se näyttää. Eli yksi kiekko läpi noita. Joo. Elikkä mä oon saanut ottaa normia ensin. Ja kun tekee vielä. Mitä sivua ne käy? Jääks oikein. Kuusi. Kuusi. Tämmöstä ei saa tulla missään mistään. Se tulee. Tai yhden askeleen. Käänns oikeaan, alokas. Käänns oikeaan. Käänns oikeaan. Käänns oikeaan. Tahti voi miten kun kääntyy sitten viimeinen, niin otetaanko tähän vielä loppuun niin kuin sitten tämä? Joo. Joo. Face front, please. Eli, tota, se voi olla, jos on paljon kisaa, jota niin kierrättää tosi nopea. Se on yhtä aikaa hakista. Niin kyllä. Ja jos olet ensimmäisenä valmis, sinua katsotaan myös ensimmäisenä. Joo. Elikkä kaikki tätä tepaista, eli jos lähdetään, katsotaan asetta. Okei. Käänsä oikeaan. Takareisi, tämä asetta. Noin, tässä sitten heti kääntyy. Pysh. Sitten toinen. Taas pikku askel taaksepäin, joka pitää tehdä sen. Eli käänsä taas. Mä olen tästä. Mä laitan sivuviistoja siitä. Ei. Eikä ei näe. Tämä jäkä ei niinku ole sun paikalla. Ei kata. Tästä kata lähe. Oikein jälkeen sivu. Ota tuonne äsken. Ei, toisen jälkeen. Noin. Sitten käännyt itses. Ja se vielä. Noin, ja käy sen siihen viereen. Noin. Siihen, joo. Sitten taas, tuolla tässä. Sitten vähän askel tuonne. Sitten jäänyt. Ei ole, sori, mun ei vielä taas. Näin näin. Olet tässä. Sitten jäänyt. Tuolla, kenet tuolla tällä hetkellä tuolla taaksepäin. Muuten pysyy paikalla. Tiedätkin suoraan. Eikä tästä. Eli siihen toisella taakse, mikä nyt sivuista kaikki, mutta okei, sitten se on sitten siellä taakse. Joo. Käännä nyt tällä kääntöllä. Käännä. Käännä tässä. Okei. Nyt käännä tämä näin. Vastu tällä taakse. Tämä ei ole kääntö. Näin. Nyt tämä menee sinne taakse. No, sitten lähtee kiinni siihen. Ja sitten vasta käännä. Ja sitten pieni sen rotaan sinne, että viinus on se puhdasta.
täältä. Sit vasta kun sä tulet jalan, niin sit kääntyy se aikaa. No, niitä pitää hinkata paljon. Mut se just, että siinä ei tule ylimmäisiä askelia, eli se on tyhmää näköistä, jos sä niin olet väärällä jalalla askelia, se on totta itse asiassa takaisin, se on epävarman näköistä. Joo. Ai, itse hyvä rytmi sitten. Okei, okay. Okay. Tässä on hirmu vaikeemmin mennä sattuta kannikkaan. Joo. Eli siinä pitää takaisin rentona. Yritä painaa tulla toisella. Joo, ja pitää ihan rentona jännitä pakaran. Niin mä en osata jännittää. Jännit vaan niinku pakaran just joo. Joo. Nyt jännitys on näkyy. Mä vedän laardia eessä. Joo. Ja sitten no justi hyvä. Ja sitten ilma tulee vaan voi kylkiä ja nyt jos no. Jos on hyvä tällä tulee hyvä näkyy niin se voi tehdä sille tehdä ottaa. Niin tekee tämä lasuma. No, se on hyvä. Ja muista aina että tuumari katsoo sua tuolta. Ne ei katso sua tuolta. Sä et posera yleisölle. Ei liikaa tältä. Mut sille että sä et posera yleisölle, vaan tuomarit on istuu ihan näin. Joo. Katsoo sua tästä. Eli pikkuset. Se on niin katsoo tuomarit päin. Joo. Sille haet oikein niinku se ilmaa kunnolla. Hyvä, hyvä löydy sinne. Hyvä, no. Vedetään sivusta. Tää on vaikea vaikea ohjaa tästä. Mut tämä hyvä. Joo, tuppatko. Silleen, että tuota, niin, hakkaan kun käynyt eteen, niin jotain vähän niin kuin vakuut niin kääntymisen näyttää. Joo. Aina silloin, kun ollaan sivuttuja tuomareita, niin vakka pitää kontrollissa. Tässä sä voit vähän levätä. Tuna cheli. Sun vakka pitää aina, kun sä oot nähnyt. Et tuo on ollut melkein pahin, kun eka otetaan rintasivusta. Mut sit me ollaan tehty silleen, että niin, sit kun seuraava ojentaja, niin ollaankin käännetty tolleen vähän piiloon itsensä ja sitten taas sit ojentaja kiinni ja sitten askel taakse. Ja kyllä, se on just toi, toi hyvä. Joo. Asetun tavoitteen reisi yleisesti. Eli tämä on liikaa pian. Ota nyt nenä kautta, kun lähdet nostamaan käsiä, niin nenä kautta ilmaa. Vai käyt samalla tulee tänne, näin. Okei. Okay. Tulet sieltä, sä voit pitää liikaa, voi ihan rinnan noin. Sitten sitä ei puolta ulos ja tänne menee niin puolella ja sitten teidän nyt hyvä. Tässä kanssa se, että mennään, otetaan poserat, eli tulee tuplaukset teistä. Eli sä otat niin. Sitten leviä sille kädestä. Kun ei tule mitään askelia, että mä haepaan. Sitten rintasivulta. Tupla takaa. Leviä sille kädestä. Tulee ojentaja. Tulee vaan. Kysymme ne vissiin rintasivuuteen jälkeen ojentaja tai jotain. Joo, mä en tiedä, säätö on kuitenkin. Itse asiassa voi askel, kun siitäkin on koko hiljaa. Että jos ojentaja päät kääntää sinne näin. Mitä yleensä? Tulee tänne.
Niitä ongelmia melkein, jossa perusanatomissa asennossa pyöritään nyt vähän ympyrää tässä. Sitten jäänyt vaan. Hyvä. Sitten toivotan takaviistoon vähän. Aika todetukka, taisi mulla. Sinne sitten jäänyt. Ei se aika eli. Tämmössä asennossa nyt. Eikö tässä kun oot? Jää toi jo. Niin. Jää nyt tosi vyöreen. Osa ei kääntyy. Tämä kääntyy pikku maske vyöreen. Ja sieltä ne toisten kääntyy vastaan. Noin. Sitten on tässä. Ja sit vaan kääntää.
Kumpi sieltä kun silloin liikkuu? Tää on. Joo. Tää. Tosta. Pikkusen. Ja sit, no. Miten ei tuo näytä missä nää jalat? Onko paremmin näköinen kuin pikkusen levällä? Mä en tiedä miten nykyään pakottaa ne olemaan tää tapa edessä. Joskus ne saa. Siitä, ja jos ei tuo niin. Joo. Jotta entisajaa ainakin. Silloin sanottiin, että aika paljon piti tuo yhtään. Varmaan se näyttää vähän isommalta kuin tuonut ei leviä, mutta niin. Niin tuossa. Joo, saa vähän ehkä painetta sivureisiin paremmin. Kyllä. Tässä on niin muutaman tuhannen kertaa pyörii tuossa ympyrää, mutta nyt me ei voi videota katsoa, miten ne suunnilleen pitää. No, sille se on luonnollista, että siinä ei tule taas ylimääräisiä askeja. Se on typerän näköistä, jos se joutuu steppaan sillä lavalla. Jos toinen kaveri vetää niin patsa siinä vieressä, niin silloin sulla on tasavertaisesti yleensä pieni. Ei mitään, siinä saatiin taas kallisarvoisia vinkkejä. Vaihdellaan vähän kamppeita, katsotaan tuossa pientä loppuspiikkiä. Joo, se alkaisi olla jumpat tässä PTV:llä Marko-ohjauksessa paketissa ja paljon sai kyllä taas hyviä oppia ja miksejä tuohon sekä poseeraukset että treenaamisen. Kiitos vaan Markolle paljon, että jaksot vaivaa sun paikalle. Ei mitään. Samallahan tuo meni kun mä reenin, niin tuo aina pystyy auttamaan. Saatiin tosiaan Markon reenistäkin tuossa vähän pätkiä. Mut olisiko mitään sitten tämmösiä niinku. Minkälaisia vinkkejä antaisit tähän, nyt on vajaa 9 viikkoa kisaan, niin minkälaisia vinkkejä antaisit tähän loppurutistukseen, onko jotain? No ei oikeastaan, yleensä kun ollaan tietillä, niin jos voima pysyy, se kertoo siitä, että liha pysyy varmasti mukana. Jos voimataso lähtee radikaalisti laskeen, silloin kulutus on liian suurta ja silloin mennään mettään.
se on aika varma mittari. Ja miten saadaan pysymään ne lihat, niin pidetään kuorma, ei anneta kuormaa niinku helpolla pois. Eli totta kai ihan lopussa viimeisessä viikossa täytyy vähän himmaa paine, koska loukkaasti tulee kuivaksi. Mutta mahdollisimman pitkään pidetään reenipainoista kiinni ja proskut suht korkealla, niin se on ihan varma tapa, mikä toimii. Ja maltilasta aerobistetta, mitä vähemmällä aerobisella pääsee, niin sen parempi aina. Tämä ei mikään kestävyyslaji kuitenkaan. Ja haetaan ne kulutukset kovista punttireeneistä. Ja mä veikkaan, että kun Tonia kuuntelet, niin lopputulos ei voi olla hyvä. Kyllä, kyllä. Mut joo, jos haluatte kehittyä, niin käykää välillä oikeesti itsellenne viisaampien ja kokeneempien kanssa reenaa, niin sieltä kyllä saa tosi hyviä vinkkejä. Mut ei mitään, kiitoksia Markolle ja ei muuta kuin... Tota, tosiaan paijat tilauksia ja seurantaa äijän YouTubeen tulee. Mikä kanava se on? Voimaa on. Voimaa on kanava. Ei mitään, kiitoksia. Loistava. Joo, täällä on tuota PTV Gym Oulussa on kyllä tosi hyvät tilat, että on aerobiset alueet ja tuossa toiminnallista reeniä tehty ja täällä on vähän sun kaikennäköistä laitteita. Tuolla on tämmösiä kiipeilytelineitä, voidaan jotain rospittiinkin tehdä jos haluu. Tosi avarat on kyllä tilaa. Tää oli kulma monesta semmonen kaikkien videoiden kohokohta, kun me rupesin arvuttelemaan näitä tauluja tätä seinältä. Otetaanhan uusiksi, ketä tätä löytyy. Siinä on Torjan Jeitsiä, sitten Tiia. Täällä on viime vuoden mestari Äskölän kisasta Kemppasen Jarkko. Mikäs mähäinen tämä bikini-ammattilainen nyt on? Eirala on voimanosto ja kovaa tekijä. Kun Hiikkiä ja en tiiä, Saniko ja Gräntti, en tiiä, Sihvosen Mika, Kille Kujala, Lee Praisti, Ari Kotsila Kokkosta ja all time lemppari Kevin Lebron. Oho, siihen mennessä pannut vetästä tuohon. Katsotaan taas ketään täältä vielä löytyy. Sieltä löytyy Kolemäniä. En tiiä. Tutun näköinen he. Olisiko äsken ollut tuossa videolla pyörähtämässä? Ei nyt tuu mieleen. Olisiko Phil Heatti? Kotipohjan Pekka, Nyysselän Mika, en tiiä, mikäs tää, oliko tää Wulfi vai en minä muista, en tiiä, ehkä Halmo. Siinäpä ne tais tuotani, täältä nuo taulut ollu. Täältä löytyy salin hienoin täki. Tää on ilmeisesti vähän sama kuin tuolla Savonlinnassa Sittarin kupeessa oli rakennus, jossa seinässä luki Elvis oli kala. Mut joo, tämmönen on Oulun PTV kyllä. Käykähän katso. Täällä taitaa olla ilmeisesti salin omistajakin paikalla. Ei mitään, hienot on kyllä tilat. Kiitos, täällä. Kiitos. Oli kyllä mukava käydä reenaamassa ja varmasti tullaan käymään jatkossakin. No niin. Täällä päin liikutaan. Tervetuloa vaan. Ei muuta kuin kesän jatko. Joo ja hyvät juhannukset. Joo.